täällä teidän kanssanne kevään tulon toivossa. Tällä me orkesteri on viihdyttänyt suomalaista musiikkia rakastavaa väkeä jo vuodesta 1925 ja tänä vuonna juhlii yhdessä Suomen 100-vuotiaan tasavallan kanssa. Tänään soitetaan rakastettuja supisuomalaisia säveliä, myös upeita Suomen kansan omakseen ottamia käännöskappaleita. Hyvä yleisö, teidän kanssanne tänään Dallape-orkesteri! Kiitos paljon arvoisa yleisö ja mukavaa nähdä teidät niin runsaslukuisena paikalla. Vietetään tänään kovin toivottavasti iloinen, hauska, myös tunnelmallinen musiikkihetki suomalaisen ja suomalaisten rakastamien kappaleiden parissa. Dallape-orkesterille on suuri ilo ja kunnia olla tänään juuri teidän kanssanne. Aloitimme konsertin, kuten aina teemme, Jori Malmsteenin säveltämällä Dallapeen tunnussävelmällä. Seuraavaksi katsotaan, miltä näyttää Kangastus. Hey!
Seuraavaksi hyvä yleisö. Jukka Ojala soittaa teille Dalla Pörkisterin kanssa hienon harmonikkavalssin nimeltään Varisevat lehdet. Hyvä yleisö, Jukka Ojala ja Dalla Pörkisterin. Matkassa varhaiselta 30-luvulta lähtien. Ja oikeastaan ei kovin montaa esiintymistä meillä ole, missä tätä kappaletta ei soitettaisi. Se on Foxy Humppa ja nimeltään Ilta Oulunjoella.
Seuraava kappale, hyvä yleisö, on nimeltään Pustan poika. Ja se kertoo pojasta, joka asuu Pustalla. Pusta jälleen nyt tuttelee, luotiolla hilsottelee. Yksin siinä Pustan poika mietteissänsä istuatelleen. Arvasta tuota, tälle sä luota, sua ei luota, vaikka palat vannoin. Sun on vaikka ei, toista täysin, nyt meni pakkalle. Thank you.
Tammerkoskella tummenet yö. Sillalla himmeltä kammeet. Koski vain kauhaa, sanotta rauhaa. Tammerkoskella poistolle syönteni yö. Sävytteisesti sovitettu Tammerkoski-humppa. Kiitos hyvä yleisö vielä tosiaan tästä iltapäivästä. Te olette ollut niin mahtava yleisö, että ensimmäiset aplodit haluaisin antaa teille hyvä yleisö. Seuraavaksi Samuli ja Antti, teidän legendaariset äänihahmot, joita ilman tästä ei tulisi yhtään mitään. Ja hyvä yleisö, on syytä kertoa, että Rallappi orkesterissa basuunaa soittaa Juha J. Kortehisto. Trumpettia soittaa Janne Toivonen. Aaltosaksofonia Petri Pope Puolitaival. Tenorisaksofonia Heikki Pohto. Kitaran varressa on Varre Vartiainen. Harmonikkaa soittaa Jukka Ojala. Viulua soittaa Mauri Saarikoski. Ja xylofonia ja mikrofonia soittaa Antti Ohenoja. Bassoa tietenkin legendaarinen Harri Harppa Rantanen. Ja rumpuillaan. Rumpuillaan rytmin tällä menetyä Anssi Nykänen! Ja tämä on Dallapin orkesteri. Kiitos!